Morjesta. Tässä on omegaa värkkäily. Eli tää on kuulemma se viimeinen asia, mitä toivoo omegalle käyvä. Eli lämpärinkennon vaihto. Ja täällä näkyy tää tilanne, mitä tätä kävi. Se on tää kenno täältä halki. Valeon kenno. Tää on ihan alkuperäinen. Jes, oli muuten pikkunen työ tämä purkaa. Elikkä täällä oli ensinnäkin ruuveja älyttömästi, kaiken maailman pultteja ja sitten lopuksi vielä nippusiteitä. Ja niitä kyllä riitti näissä johtosarjoissa sun muussa. Eli ihan hirveä työmaa. Tähän on mennyt tähän vaiheeseen joku 4 tuntia. Täältä joutui purkaa, kaiken näköistä. Piti ottaa kauhukahvoja irti ja vaikka mitä. Ja kaikki tuosta ratit sun muut. Ja tämän piti löystää ton keskikonsoli tuosta penkkien väliltä, et sai nostettua ylöspäin sitä kojelautaa ja sun muuta. Tähän olisi ollut toinen konsti, että olisi leikannut tähän vaan kylmän viileästi reijän siihen kojelautaan. Mitä kissa sillä seikkailee? Niin, joo. Mutta mä nyt en semmoseen viittinyt ryhtyä, koska tää auto on muuten tosi hyväkuntoinenkin, niin ei oo mikään semmonen talvirässi vaan, niin en viittinyt alkaa leikkailemaan sitä kojelautaa. Ja mä voin näyttää mistä kohtaa se olisi sitä nyt leikata. Elikkä ja mä sitäkin vähän niinku mietin, mutta en mä sitä viittinyt alkaa. Elikkä täältä kohtaa olisi pitänyt leikellä, et sen olisi saanut sinne. Tai sitä pois se vanha ja uuden tilalle. Mut se näytti niin mahottomalta se homma, että mä päädyin nyt tämmöiseen ratkaisuun, että koko kojelauta irti vaan. Mut joo, mä voin vähän näyttää, kun mä tästä lähden kasaamaan, että mitä kaikkea tällä nyt piti tehdä, että sai tän irti. Eli tää itse lämpärin kenno. Tää oli kiinni tästä semmoisella yhdellä torksruuvilla tuosta kohtaa. Ja sitten näillä putkilla tässä oli tämmönen kiinnike täällä tuossa kohtaa. Eli tämän piti napaa tuosta irti ja tuo yksi ruuvi. Sitten sai nämä tästä liikkumaan, nämä putket. Sitten tämä yhden johon tästä piti ottaa pois tieltä. Se oli tässä, meni päältä, niin mä taitoisin tuohon vaan, että se ei ole tiellä. Ja nyt tämä pitäisi tästä lähteäkin sitten vaan. Katsotaan. Kyllä se sitä lähtee. Noin. Sellainen sitä irtosi. Ja vähän vuoti sisällä. Voi. Juu, sellainen halkeamasta löytyi. Aika pahan näköinen tämä kyllä on, että ei yllätä, että petti. Tää on vissiin vuotanut jo pisemmän aikaa, kun on jäähdytysnestettä hävinnyt. Ja tämä tosiaan oli ihan alkuperäinen tää osa. No, pitää hakea uusi ja alkaa kasaamaan. No niin, uusi kenno saapuu. Tän pitäisi olla paras. Tää on joku Mahlen tekeles
Tätä ainakin kehuttiin, että pitäisi olla hyvä. Tiedä sitten, ainakin oli kallein. Täällä jotain tuli tiivistettä mukaan. Mä ostin varmuuden vuoksi Syylärin korkin, koska en tiedä sopiiko tuo, mutta ainakin pitäisi sopia. Mutta kun tää oli tää halkeama aika niinku jännän näköinen. Että ihan niinku tuo olisi mennyt paineesta halki. Tai niinhän tää nyt varmasti onkin mennyt paineesta halki, mutta olisiko sillä järjestelmässä voinut olla ylimääräistä painetta sitten? Hankala sanoa. Laitetaan se korkkikin nyt samalla sinne, jos se auttaisi jotakin. Ei aivan riittänyt tuo tiivistysnauha, mutta laitetaan noita vanhaa sitten tuohon osittain. Ja joo, nyt se pitäisi olla ihan hyvä. Tosiaan ton mutteri pitää muistaa tuosta vanhasta, että tässä ei ole tullut mukana ollenkaan. Että saa ton kiinnikin vielä. Juu, sitten pitäisi tätä mennä asentamaan vaan. On vaan keli taas semmonen, että ei tekisi oikein mieli. Koirakin on varmaan samaa mieltä. Heti tulee ekaa ongelmaa, eli täällä on alun perin tämmönen kumipääty. Täällä. Mutta tämä ei sovi tähän uuteen. Tai ei sopinut, mutta nyt sopii, kun mä sitä vähän modasin. Eli mun pitää tehdä tohon tommonen upotus, koska tässä menee nämä putket, mitkä lie onkaan, niin eri lailla. Mut nyt sen pitäisi mennä. Elikkä mä jätän kokonaan tämän päädyn käyttämättä, mikä tämä osa tässä on. Koska ei tämän kanssa saanut mitenkään tiiviiksi systeemiä täältä. Koska tuo kumi tulee tonne perälle tiiviisti kiinni. Se on tuolla kuskin päädys tuolla. Niin tämä on melkein pakko olla tuolla tämä osa. Että sen saa edes jollakin lailla niinku tiiviiksi. Koska eihän tuo nyt tuolla voi vuotaa niinku seula. Tuolla menee kuitenkin aika paljon ilmaa tuolla sisällä, niin, tai kova ilmavirta on, niin pakkohan siellä olla aika suht tiiviskin tuo noin. Tällä mä saan se aika tiiviiksi sitten nyt. Pitää nuo reijät varmaan peittää vielä jollakin. Laittaa vaikka jotain sikaflexia tai multibondia tai jotain. Tai ihan silikoonia, jos ei muuta keksi. No niin, ja sinnehän se sujahti. Mut se ei ole mitenkään ihan tiivis nytkään. Eli tuohon pitäisi kyllä jotain lisätiivistystä vielä keksiä. Joo, no on se nyt paljon parempi kuin mikä se oli äsken. Katsotaan se toinen puoli sieltä vielä. Elikkä sitä koira. Tämäkin puoli näyttää huomattavasti tiiviimmältä kuin äsken. Yes. No se äsken muoto on niinku mikäkin. Menikö kurki siellä? Joo. Juu, sitten vaan noita putkia tuolta kiinni ja sun muuta. Niin. Ja tähän tuli tuo yksi ruuvi tonne kohtaan. Ja tuohon pitää laittaa tämä mutteri, että saa ton kiristettyä. No niin, siellä on ruuvi paikallaan ja sitten on letkut paikallaan tuolta. Tai putket, miten ne ajatteleekaan. Ja sitten tää on tää kiinnike. Se on tommonen alumiine palikka. Tuolla, niin se laitetaan tohon vaan. Se tulee sinne ihan kuusiokoilla kiinni. Mutta
Tässä päässä tonne pitää laittaa tämän mutterin. Eikä se mutteri tulee tuonne noin vaan. Ja sitten voidaan tämä laittaa tonne. Tätä ei varmaan vaan tästä mahdu saamaan yhdellä kädellä. Seuraava ongelma. Tää pultti oli liian lyhkänen nytte. Eli mä otin nyt ton lukkoprikan tosta pois ja katsotaan, jos se nyt yltäisi tonne. On kyllä mielenkiintoista, että miten vaan näin paljon ongelmia tämmöisessä pikkuhommassa. No nyt ylti näköjään. Jes. Se oli niin paljon paksumpi tämä osa taas, että se pultin pituus ei vaan riittänyt. Jes, se nyt riitti. No niin. Sitten vaan seuraavaa hommaa. Eli sitten me laitetaan se sivutuki muille putkille. Eli tämä. No niin, silloin tuo sivukiinnikekki. Eli tuo nyt paikallaan. Eli tässä olisi nyt periaatteessa kaikki tässä. No, näitä pitää kiinnittää noita kaiken maan putkia tänne vielä ja sun muuten, mutta nyt voisi alkaa pistää kiinni jo kojelautaa tähän. Siinä vasta onkin homma. No niin, nyt laitan tätä kojelautaa takaisin täältä jo. Mä tiivistin nuo kaikki tuolta putyylimassalla. Eikä ihan vain myös matosta sitä putyylimassaa. Ja sillä sain tuon hyvin tiiviiksi nuo raot tai reijät. Niin. Ei ainakaan siitä vuoda yhtään. Ja nyt olisi eka homma, mikä pitäisi laittaa, niin on tää joku sensori vai anturi, mikä tää nyt onkaan täällä kojelavalla, niin tossa kohtaa. Niin se johon pitää laittaa tänne ihan ekana. Tai sitten irrottaa viimeisenä, jos on purkamassa, mutta se tulee kumminkin tonne noin. No niin, nyt olisi tuo kojelauta taas tossa vähän paremmin paikallaan. Näitä johtoja tätä toin läpi, näitä johtosarjoja sun muita. Sitten laitoin näitä puhaltimen putkia tänne. Tämä tässä on vasta hollillaan, koska se meni tuohon väliin. Eli tämän saa paikalleen sitten vasta kun tuo kojelauta on oikeassa kohdassa. Sitten tulee tämmöisellä näillä vaan tonne kiinni. Yksinkertaisesti painetaan vaan tosta noin, niin se lukittaa sen. Ja tuli tänne siis tuo yksi kappale. Sitten, mitäs koira? Joo, hyvä. Sitten tällä puolella tuli 2, eli tuo, mikä tässä näkyy. Se tuli tuonne kiinni. Tuo jalkatilan. Sieltä tuli tämä ylempi. Tätä ylemmänkin saa tästä kohtaa paikalleen sitten vasta kun on tää kojelauta oikeassa kohdassa. Ne tuli tonne tolla lailla. Sitten, no tossa oli nyt 3 kappaletta. Ja tänne tuli vielä tuo 4, mikä näkyy tässä. Eli se painettiin vaan tuonne kiinni. Ja nyt ei olisi tarvinnut varmaan irrottaa edes ollenkaan. Juu, se tulee tohon noin tuo 4. Eikä siinä nyt on nuo. Ja tämä tosiaan tällä oli yhdellä ruuvilla kiinni tuo. Nämä muut lähi tästä ihan vaan nyppäämään. Juu, sitten vaan laitetaan paremmin tonne ja päästään ottaa kiinnittelyäkin tässä kohtaa. No niin, ja kojelauta olisi taas paikallaan. Täällä oli 7 kappaletta yhteensä tämmösiä Torx-pultteja, tämmösiä hopeisia. Nämä on T30. Onko mua tässä vielä? Ja sitten oli pari tämmöstä vähän tummemman harmaata. Elikkä
tässä 1, 2. Sitten tuo oli hankalassa paikassa, tuo 3. Sitten siellä on 4. Nyt ei vielä paikallaan. Sitten tuolla näkyy tuo 5. Ja sitten täällä toisella puolella oli vielä 2. Elikkä tuolla ja tuolla. Elikkä se oli noista kohdista nyt kiinni tuo. Sitten täällä oli aika hankalasti nämä putket täällä kiinni. Elikkä nämä muuten meni ihan hyvin, mutta mikä tässä on tossa mittaristo takana, niin sen joutui pistää tänne niin kuin jo silloin, kun tää oli tää irti, tai niin kuin oli tai löysällä tämä kojelauta, niin tämän piti tänne saada sujautettua siinä vaiheessa, koska se meitä on typerästi niin kuin väliin. Mutta joo, nyt täällä olisi kaikki niin kuin suurin piirtein. Sitten nämä johtosarjat on täällä, niin kuin pitäisi olla suurin piirtein oikeasta paikasta tulla. Eikä tänne menee nämä kaikki tulee tänne. Nämä vivut ja sitten virtalukkoa ja virtalukon pohjaa ja onko tää nyt sirun tunnistiva, mikä tää on. Sitten nämä sulakerasiat on täällä, ne tuli tonne vaan, ne on vielä irrallaan, mutta laitoin tonne nyt oikeaan paikkaan. Ja täältä sivusta nämä tulee tästä kohtaa nämä piuhat. Tai siis piuhaa. Ja toisella puolella nyt ei tainnut olla mitään se ihmeempää sitten, että kun eihän tässä ollut, kun se jotain tulee tämä polttimo. Tulee täältä jostakin. Se on niille jollekin valoille kans tämäkin. Nämä tuli sille hanskalokerolle nämä 2. Sitten tää tuli tänne airbagille tää ylempi. Nämä aapilarit oli kiinni ihan vaan tällä kauhukahvalla. Täällä oli pari ruuvia ja sitten lähti ihan nyppäämällä tästä vaan. No. Jes, se olisi paikalla. Täältä oli 3 se oli täältä 3 kohtaa kiinni, mutta lähti ihan nyppäämällä vaan pohjassa. Airbagin kiinnikerauta on kiinni ihan 4 M8 pultilla. Ja tää itse airbag on 4 torksilla kiinni. Laitetaan se seuraavaksi. No niin, tähän alkaa näyttää jo vähän autolta. Mä tonne laitoin nuo pultit kiinni, nuo torksit ja tuolla on nuo A-pilarit paikoillaan. Laitan seuraavaksi vaikka tuo keskikonsoli tästä. Elikkä tuota joutui vetää jonkun verran taaksepäin, niin kuin tuossakin näkyy nuo kiinnitysreijät, että tämän sai vettyä taaksepäin, koska tämä on näin syvälle menee tämä näin, ja täällä on sitten yhden pultikin vielä. Tuolla näkyy nuo pultin paikat. Mä en niitä nyt jaksanut laittaa ollenkaan, mutta joku ne voi laittaa kuka haluaa. Niin ajattelin nyt sitten seuraavan kerran, jos tää joutuu purkaan, niin ei tätä välttämättä irrottaa sitten ollenkaan. Mutta juu, tämmöstä. Mä vedän noin keskikonsolin tosta nyt
vähän tästä eteenpäin ja sitten voisi tontosta kasata ja täällä on mittaristoa ja kaiken näköistä. Sitten nämä sivupaneelit tänne kojelautaan. Tänne mittaristoon kannattaa ehdottomasti vaihtaa nuo taustavalot. No polttimot tonne samalla. Eikä nämä on ihan tommoset perus T10. Tämmönen vinkki, että jos on tämmösiä mittariston polttimoita, missä on tämmönen muovikanta, niin nämähän saa purettua ja tänne pystyy laittamaan normipolttimo. Eli tässä on tommonen, minkä mä niin äsken purin tämmöisestä. Tää on vaan vähän lyhyempi, mutta muuten hyvin samanlainen. Niin sen saa tänne laitettua kohtuu helposti. Mä voin näyttää kohta, miten se tapahtuu. Eli tää kanta, tai tää itse polttimo, lähtee tästä ihan nyppäämällä vaan. Mä piheää otin. Saanko mä se yhdellä kädellä lopun tästä pois? Noin. Eli se on niinku tämän näköinen. Sitten me laitetaan nämä jalat tästä vaan poikki. Tuo näkyy nyt nämä jalat. Laitetaan poikki näitä mahdollisimman tyvestä. Sitten meillä on tässä uusi polttimo. Ja me pyörietään sitten ne vaan tänne sitten. Eli taivuetaan nämä tästä sivuun. Ja pyöritään sitten ne vaan yhteen nämä johtimet tosta. Ja tässä näkyy valmis tuotos. Eli näin vaan tuohon. Sitten tämän voi sitten painaa tähän kantaan vaan. Sitä joutuu piheillä vähän avittaa, kun on vähän paksumpi tuo tyvi tossa, mutta se kyllä menee sinne. Ja siinä onkin valmis tuotos. Ei tarvinnut lähteä hakemaan mistään. Tämmöisiä välttämättä ihan joka kaupasta löydäkään. Eikä ihan perus normi T5 polttimo vaan. Ja tää alkuperäinen kanta. Ties päästään jatkamaan. Nyt taas tää keskikonsoli paikoillaan. Tässä nyt ei ollut mitään ihmeellistä. Ja ruuveja piti vaan irrottaa tuolta. Sitten tämän hommelin kimppuun, eli tämä panee tästä näin, niin täältä tuli pari liintä kiinni. Ja tänne piti laittaa tämän telineen, missä on tämmönen jännä tämmönen vipusysteemi. Se tuli parilla ruuvilla tänne. Tai no 3 olisi tullut, mutta tästä on se hajalla se joku hajottaa tuosta tuon keskikiinnityksen, mutta tämä tulee tänne sitten ihan vaan. Tai ainakin pitäisi tulla ihan painamalla vaan. No, se on siellä. Ja tosiaan sille vivuaton saa sitten tuolta irti, jos on tarvetta. Se lähtee sitten ihan täältä vaan vetää alaspäin, niin tää tippuu heti täältä. Tämän kanssa oli vähän hankaluuksia, kun mä en tiennyt, että siellä tämmönen lukitus on. Aika mielenkiintoinen. Mut joo. Ja tosiaan ne johot tuli tuolta reiästä. Mä ajattelin, että ne tulee ylempään, mutta ne tulikin tästä kohtaa näköjään. Eli ne tulee siis tämän takaa tuolta. Mä ajattelin, että ne ei olisi mahtunut tulee sitä, mutta kyllä ne mahtuikin. Nämä liittimet, tai siis nämä vastakappaleet, niin ne tulee tänne ihan vaan. Tätä alakautta liuutetaan. Vaikea näyttää yhdellä kädellä, mutta noin. Laitetaan tänne vaan tuolla lailla kiinni ja nyt ne ois siinä. Sitten tänne tulee soittimen johot ja sen tupakan siirtimen johto. Nämä tuli tänne ihan vaan näin, eli tuo pikkunen meni tuohon polttimolle ja
Sitten tämä tuli tänne noin. Ja tuohon tulee sitten se tupakan kiinni. Ja tuolla on tuo poltti. Tänne alas tuli muutama ruuvi. Se alkaa olla siinä paikalla. Tämä mittarista on ihan vaan yhdellä ruuvia kiinni tuolta ja tähän tuli tuo yksi liitin kiinni. Ja sen tuolla on tuo vastakappale, minkä tuo painetaan tuo mittarista. Niin tuolla on noita sähköliitoksia tuollakin sitten. Mutta juu, tuollainen vaan. Ja tähän tulee seuraavaksi tämä kiinni. Tää räppänä. Elikkä tästä ruuvi putoo tuolta. Tästä tää ritilä tai tämä lähti sillä lailla, että tämän piti vääntää tänne ala-asentoon. Niin se lähtee tästä ihan suoraan. Sitä ei yläasennosta tätä saa pois, mutta ala-asennossa se lähtee tästä ihan vaan nyppäämällä. Noin. Nyt mä saan tää rattia tästä jo. Elikkä tässä nyt ei ollut mitään ihmeistä. Tämä tuli parilla ruuvea tuolta, parilla torksilla tänne kiinni. Sitten tämä virtalukon pohja, se on tolla tuolta kiinni. Tuo sirun tunnisti, se on tossa ihan vaan noin painamalla kiinni. Sitten nämä vivut, ne on täällä ihan vaan näin. Tää erittäin yksinkertaisesti. Sitten mä tähän laitoin tämän. Se on yhdellä ruuvilla tuolta kiinni. Jos nyt näkee tuolta. No niin, nyt olisi tätä kasattu. Aion tonne tuon airbagin palika ja alaspäin, mitä osoittaa tuo nuoli tuolla. Et se on tossa niinku keskellä. Ja sitten tämän mä tuonne ruuvasin kiinni. Se on ihan ruuvattavana tuo noin. Nämä muovit on tässä, on 2 ruuvilla tuolta ja 3 tätä alhaalta. 1, 2, 3. Sitten voin seuraavaksi pistää tuon ratinkin jo kiinni. Tähän alkaa näyttää autolta jo. Ja mä tämän nyt tänne kiinnitin. Tämä tulee ihan tänne vaan. Noin ja tänne tuli jokunen ruuvi kiinni. Ja tuolta kun puuttuu vielä. Täällä on jossakin ruuvi, missä se on? Tuolla näkyy 1 ruuvi. Täällä oli jossain muuallakin vielä. Mutta nämä nyt oli kohtuu yksinkertaisesti kiinni. Tuolla on tuo ruuvi, tuo 1, joo. Siellä oli ruuvia. Ja sitten tähän tulee vaan se painamalla ja tämä liitin vaan työnnettiin tosta tonne. Että tämä niinku liikkuu tässä niinku näin sivuttain. Se liikuttiin noin tonne vaan. Ja tämä tuli tähän päälle. Tämän piti laittaa ekana ja sitten vasta tämän, koska tämä menee tonne sisälle. Ja tuonne taakse tuli 2 ruuvia. Tuolla näkyy 2 ruuvia. Ja tämä lähti taas samalla lailla, eli vedettiin vaan tämän näin alas ja sitten nypättiin ulospäin tästä vaan näin suoraan. Niin ja tämä ledi täältä pitäisi unohtua. Eli se tulee täältä vaan ihan tänne. Noin. Sitten tämä tulee tänne. Se tulee ihan painamalla vaan. Mulla valitettavasti tuo polttima täältä oli mennyt. Eikä mulla ole yhtään uutta. Niin pitää sen tonne laittaa vielä myöhemmin. Eli se on ihan näin tämmöisillä niin klipsejä tuollakin tai tommoilla kiinni. Eli se menee sinne ihan vaan. Noin, napsahti. Ja tämä menee tähän keskelle sitten. Noin.
Sitten päästäänkin tonne toiselle puolelle pikkuhiljaa. Tähän tuo kans vaan paikalleen, niin tämä puoli alkaa olla. Ja täältä tuota johtosarjaa. Tuo oli vissiin sen metan hälyn joku johtosarja, kun tässä on semmonen metan järjestelmä. Hupsista vähän näköjään vääntö tuo Airpagin kansi tosta Saranan kohdalta. No, kai se jotenkin saa sen väännettyä. Mutta joo, tämä on tosiaan tuolta kiinni tuo ja sitten tämä hansikas lokero, niin siellä on tuolla ja tuolla ruuvia. Tänne piti tuo valo laittaa ja sitten sen katkasin tällä näin, että se sammuu sitten tuo valo, kun täällä lyö kiinni. Ja tähän tulee sitten ne sivuun ne paneelit vielä, niin sittenhän tämä alkaa pikkuhiljaa olla jo kasassa. No niin, nyt alkaisi olla tämä taas hyvän näköinen. Eli tämä osa on tuosta laitoin kiinni. Tämä oli vain yhdellä ruuvilla kiinni, tämä näin ja tämä osa oli jokusella ruuvilla täältä kyleestä kiinni ja tuohon tuli tuo suoja vaan napsauttamalla päälle. Tämä oli vähän hankalaa saada, sen piti saada sinne, kun siellä on semmoset niinku rattat tai semmoset, niin niille piti saada, että tuon sai paikalleen. Ja tuo ratti ja airbag, niin no se airbag meni ihan ruuvaamalla sinne ja täällä näkyy on ruuvea, miten se airbag on tuolla kiinni, niin se oli tuolta ja toiselta puolta kiinni. Ja tämä ratti tosiaan oli yhdellä mutterilla keskeltä kiinni. Oli se 22 vai 24 milliä, jompikumpi. Mutta joo, nyt pitäisi olla kaikki kohdallaan. Oli muuten ihan älytön homma. Ja täällä nyt näkyy näitä, mitä tänne nyt jäi. Tänne jäi 2 ruuvia. Ei tietoa mistä ne tuli. Sitten joku tämmönen jää jostain, tai joku johtosarjan kiinnike. Ja tästä mä en ole ihan varma, että mikä tuo on. Juu, ja sinne vähän jotain jää ja tuollakin näkyy jotain ruuvia. Ei ole ihan täyttä tietoa mistä ne tuli, mutta kävin jos ne laittaa, mutta siellä on kumminkin. Niin ja tosiaan kannatti vaihtaa nämä O-renkaat täältä. Missähän se toinen on? Tuolla. Eli nämä oli näin pahassa kunnossa nämä O-renkaat, millä nyt on se lämpärinkenno tiivistettiin niihin putkiin. Eli nämä tosiaan kannatti vaihtaa samalla. Olisi voinut helposti vuotaa. Mutta juu, sitten seuraavaa ongelmaa. Eli tää vuotaa vieläkin jäähdytysnestettä. Ei tule enää sisälle. Mutta se tuleekin tänne ulos nyt. Eli täällä on nyt sellainen probleema, että meillä syyleri vuotaa tosta. Eli vieläkin vuotaa jäähdytysneste pihalle järjestelmästä. Eli seuraavaksi ton vaihtoon sitten. Yes. No niin, ja uutta syyleriä. Ihan erinäköinen tää uusi kuin vanha, mutta no. Nyt on kyllä paljon maksanut. Tää oli joku tämmönen Thermotekki näköjään. Ja siellä uusi syyleri. Yes. Oli helppo laittaa, se on kun tuolta ja tuolta kiinni ja sitten tämä flekti oli tuolta ja sitten tuolta ja sitten vielä yhdestä kohtaa alhaalta kiinni. Sitten se painettiin vaan näihin
kumeihin tuolta. Tuolla on pari kumia tuolla pohjassa kanssa, mihinkä se painettiin. Ja tosiaan nuo letkut tuolta. 3 kappaletta letkuja. Jees, toivottavasti tämä homma nyt oli tässä. Morjens!